Moro! Tänään olisi luvassa autoetuvalojen kunnostusta. Eli tässä meillä on tämmönen Opel Omega B, missä on aika haalistuneet nämä etuvalot. Ei tässä nyt varmaan näy kovin hyvin, mutta mä näytän kohta paremmin miltä nämä näyttää. Mä ostin sitä varten AliExpressistä tämmösen ajovalojen hartsaussarja, mikä tuli tämmöisessä hienossa salkussa. Niin lähdetään tätä nyt testaamaan ja mä pistän linkin descriptioniin, jos joku haluaa tän ostaa. Ja lähdetään kokeilemaan. No joo, eli tässä on meillä nämä haalistuneet Omegan valot. Ei nää nyt ihan järkyttävät oo, kun mä nää kiillotin joskus pari vuotta sitten. Ja näkee, että ne on jonkun verran ottanut osumaa jo parissa vuodessa. Ei nää nyt ihan hirveän pahat kumminkaan vielä oo, mutta me lähdetään kunnostamaan niitä tällä sarjalla. Täällä on ohjeet ja hiemopaperia ja kaiken näköistä tarpeellista. Ja näiden ohjeiden mukaan lähdetään tekemään tästä. Eli eka me hiotaan tätä hiemopapereilla. Me hiotaan se 800 asti. 360, 600, 800. Ja sitten me käytetään tätä värkkiä hartsaukseen. Oho, täällähän tuulee. Täällä paketissa on siis tämmönen kuppi, millä sitä hartsia höyrystetään. Ja siihen tulee tämä päälle. Sökätään vaan tuonne noin ja tässä on tämmönen kaatonokka tälle hartsille. Ja täällä on autoa, piuhaa ja sitten 230 voltin virtapiuha. Ja tässä on vissiin kaksi tämmöstä. Ja tähän saa kaksi erilaista kantta tähän kuppiin. Mä käytin tätä näin siihen ja tässä on tämmönen hiomatuki oli ja tässä on tää itse hartsi. 800 grammaa. Teksteistä ei tajua mitään. No niin, nyt olisi eka vaihe tehty, eli mä suojasin vähän valoa ja hioin sen 360. Tästä tuli mukana tämmönen hiomatuki, niin sitten käytin myöskin. No niin, sitten me hypätään vaan seuraavaan kokoon ja jatketaan tästä eteenpäin. Aika himmeä ainakin tällä hetkellä on, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Nyt olisi hiottu 600-sella. Sitten hypätään 800. No niin, nyt olisi suoritettu 800 hionta ja mä kuivasinkin tämän tästä jo valmiiksi. Eli nyt me päästäisiin testaamaan tätä näin, että miten hyvin tämä värkki pelittää. Vähän jännittää jo, että jääkö se tämmöiseksi näin, mutta toivottavasti ei. Tuolta ei saanut oikein hiottua, kun mä tätä jaksanut alkaa tästä poistamaan. Mutta mulle tuli kyllä ihan hyvä. Joko puoli tuntia tähän meni yhteensä aikaa tähän operaatioon.
Mä löräytin tonne vähän tätä hartsia. Tuommoista sinisen väristä ainetta tää näytti olevan ja aika voimakkaa hajusta. Ja tähän piti ottaa tiiviste tohon tuommoinen. Tuli näköjään varallekin toinen tiiviste mukaan. Ja sitten se vaan painetaan tonne noin. Sitten laitetaan vaan tuo lämpenemään tästä siihen asti kun alkaa tulla höyryä tuota pihalle. Mitäs täällä lukee? 12 volttia 5 ampeeria. Juu. Jatketaan. No niin, sitten odotellaan 5 minuuttia, että tämä tästä lämpiää ja lähdetään testaamaan, että toimiiko tuo. No joo. Nyt on 5 minuuttia mennyt ja alkoi pitää tämmöstä nakutusta tai tämmöstä tämä. Siitä se varmaan tietää, että tämä on valmis. Oho. Kyllä muuten tulee nätti. En ois kyllä uskonut, että tämä näin hyvin toimii. Täällä vähän tuulee, niin tää heiluttaa ja kovaa tätä purkkia näköjään. Eikä tässä ole kyllä mikään ihan paras kelikään tähän hommaan. No niin, nyt se alkaa vasta niinku varmaan olla lämpöinen tämä purkki. Pikkuhiljaa. Vähän turhan kylmä täällä vissiin, kun tää menee niin kauan aikaa, että tämä lämpiää aina. Pitää ottaa niinku aika kauan aikaa, että pystyy jatkamaan. Mutta ihan älyttömän hyvähän tästä tulee. En mä ois uskonut ollenkaan, että tähän hintaan, mitä 40 € tuo maksoi, niin vähänpä 40 € tulee näin hyvää jälkeen. Ja jos tää oikeesti kestää sen 5 vuotta, niin on kyllä melkoinen värkki. Tässä olisi valmiina. Aivan älyttömän hyvä. Siis aivan niinku uudet valot tästä tähän laitettu. Ja siis tämä oli se huonompi niistä valoista. Ja verrataan tähän. Tämä on siis se parempi, mikä oli aikaisemmin parempi. Aivan älytön ero. Ja jos tämä nyt oikeasti kestää 5 vuotta, niin oli kyllä ehdottomasti kaiken tämän työn arvoinen. Joku tunti tähän meni aikaa. Ei tää niinku ihan mikään pikkuhomma ollut.
Mutta tää jääkin on kyllä ihan uskomaton. Aivan uskomaton. No niin. Nyt olisi toinen puoli valmiina. Tää on kyllä melkoinen tuo ero noiden valojen välillä. Tämä puoli on niinku uusi. Mä saan nyt nähdä miten kauan tuo sitten pysyy tommosena. Sen pitäisi pysyä vuosia, mutta saa nyt nähdä. Mä käyn aina kattoo vielä tarkemmin, että miltä tuo näyttää. Eikä tässä on siis se puoli, minkä me äsken hartsattiin tuolla vehkeellä. Ja se on tämän näköinen. Ja tämä on vielä tekemättä. Tämän mä oon kiilottanut pari vuotta sitten jollain valmiilla 20 euron sarjalla. Tää on tämä nyt niinku aika paljon niinku tämmönen sameempi tai tämmönen, tässä olisi vähän nyt joku sumu päällä tai tämmönen. Vois niin voi sanoa. Niin. Tämmönen valkoinen, vaalea kerros. Ja se tosiaan tältä puolta lähti täysin pois. Eikä tähän jäänyt niitä naarmujakaan yhtään. Niitä hieman-naarmuja. Ei näy yhtään. Mä ajattelin, että ne olisi jäänyt edes näkyviin, mutta ei. Ei jäänyt mitään. Tuo sisäpuolella näkyy vähän jotain tahraa. Tää on aivan älyttömän hyvä. Voin kyllä ehdottomasti suositella. Descriptionissa on linkki, jos joku haluaa ostaa. Ja tässä näkyy nää mitä tuli mukana. Ja siinä oli hiomapaperia tossa ja sitten ohje. Ja mä hioin, oliko se nyt 300 300, sitten oli joku 600 ja sitten 800. Jotain tuommoista ne oli ne hiomapaperit. Niin. Tuli aivan hyvä. Ja lähtökohta oli vähän tätä huonompi, niin ois sitä ehkä voinut aloittaa sillä kuvelasaallakin ehkä. Sekin olisi voinut riittää, tai tälläkin puolella varmaan riittää kun aloittaa sillä kuvelasaalla, niin ei ole niin kova hiominen. Mä hioin noin puoli tuntia. Ja kovin homma ei saa pois ne naarmut sitä, eka hionta aiheuttavat naarmut. Mutta tuo puoli oli kyllä niin paljon pahempi, että se oli melkein pakko kyllä hiokki siellä toisella. Se oli oikein semmoista, se oli niinku täynnä niinku tämmöstä näin. Ja vielä pahempaa kuin tällä puolella. Mutta joo, tuli kyllä aivan älyttömän hyvä. Mä teen tästä videota, jos olen nyt käy jotain tolle valolle, että jos ei se kestäkään vuotta pisempään, niin tälle tulee jatko-osa tälle videolle, mutta katsotaan. Toivottavasti tuo nyt kestää. No joo, tämmönen video nyt tänään. Morjens!